No niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Linkity 2014 tapahtumaan. Meillä on tänään täällä esillä 60 yritystä, 8 seminaaria, 7 tuntia, 6 eri toimialaklusteria tässä yhdessä tapahtumassa. Ja tapahtuma siis järjestää BNI, eli se on meillä yhteinen nimittäjä. Mä toivoisin, me ollaan sen takia tänään tänne tultu, että me pystyttäisiin myöskin tuomaan kaikille esille näillä 60 standilla, mikä valtava määrä meiltä löytyy osaamista tästä Turun alueelta. Tässä vaiheessa haluan toivottaa kaikille erittäin hyvää seminaaripäivää. Ja meidän ensimmäinen puhuja on Turun kaupungilta, apulaiskaupunginjohtaja Jarkko Virtanen, ja aiheena on Turun talous. No niin, kiitoksia vaan. Mukava, kun olen saanut kutsun tähän tilaisuuteen ja kutsun tosiaan hyvään laadukkaaseen esittäjäkaartiin, joka täällä tällä hetkellä on tuolla listalla. Eija Tammi Dimmistä on vastannut pääosin kaikista käytännön järjestelyistä tässä Linkity-tapahtumassa. Miten Eija järjestelyt ovat sujuneet? No, sen verran tarkennan, että olen vastannut tämän tapahtuman markkinoinnista ja ilmeestä Dimmin tekijöiden kanssa. Ja totta kai tässä on ollut hirmu iso porukka asiantuntijoita ja osaajia tästä meidän BNI-ryhmästä. Montaa osaamista on löytynyt oman ryhmän sisältä. On kyllä tosi hienoa, että ollaan tämmöinen tapahtuma saatu aikaiseksi. Onko tässä nyt ajatus, että tästä tulee jokavuotinen juttu? Ehdottomasti näin ollaan ajateltu. Tämä tulee jatkumaan. Hyvältä näyttää. Kyllä. Ei muuta kuin kiitoksia paljon. Vieressäni on Mari Tamminen Topi-keittiöiltä. Hei Mari. Miten kauan olette olleet jäsenenä BNI:ssä? No meillä nyt lähti toinen kausi kesällä, että toista vuotta ollaan oltu. Olisin halunnut tietää, että mikä sun mielestä on parasta BNI-toiminnassa? No kyllä ne ihmiset siinä on ja se linkittyminen, että sanotaan ensimmäinen vuosi oli vähän semmoista hakemista vielä, mutta nyt se näkee, että kun on oppinut tuntemaan ihmisiä ja verkostot on, että meitä on niin paljon samoilla aloilla, niin kyllä tämä homma niin kuin toimii, kun meitä on riittävän paljon, jokaisella on hirveän määrä kontakteja ja jos me halutaan toisiamme auttaa, niin kyllä mä oon kauppaa saanut tätä kautta. Että kyllä mä katsoin, että on ihan järkevää jäädä tähän vielä toiseksi vuodeksi ja katsotaan, kuinka käy sitten sen 3. vuoden kanssa. Mutta tosi aktiivinen porukka on ainakin tämä meidän ryhmä. Et mehän ollaan Pohjoismaiden suurin ja toimivin. Suuri ja kaunein. Niin, ja aktiiviset ihmiset, niin ne auttaa toisiaan ja kyllä tulostakin tulee. Hyvä, kiitos paljon, oikein mukavaa messupäivää. Vieressäni on Piikkiön suurin henkilönsuojainkauppias Jari Heinonen. Hei Jari. Hei Outi. Mulla olisi sulle yksi kysymys. Eli mitä hyötyä BNI:stä on ollut sun liiketoiminnalle? BNI on ollut loistava tapa verkottua sekä alueellisesti että valtakunnallisesti. Ja me ollaan hyödytty BNI-jäsenyydestä monin eri tavoin. Ollaan saatu hyviä yhteistyökumppaneita ja tehty kauppaa ja myös ostettu. Hieno juttu. Miten monta vuotta olet ollut BNI:ssä jäsenenä? No nyt tulee just 2 vuotta täyteen, että on semmoinen kuherrusaika ohi. Ja jatkoa seuraa? Kyllä varmasti. Ei muuta kuin kiitoksia ja mukavaa päivää. Kiitos samoin. Se on Kyösti Kärkkäinen Memirasta. Hei Kyösti. Terve. Mulla olisi sulle yksi kysymys. Eli mitä kautta teidän yritys päättyisi BNI:n jäseneksi? No me ollaan Ruotsissa oltu jo paljon pidempään BNI:n jäseniä ja siinä vaiheessa kun Suomen markkinoita alettiin miettimään, niin se oli luonnollinen jatkuma, että totta kai kun Suomeen tullaan, niin BNI:hin liitytään ja sitä kautta sitten yhteistyökumppaneita ja muita tahoja lähdetään etsimään. Hieno juttu. Eli miten pitkään nyt sitten Ruotsissa olette ollut jäsenenä ja miten pitkään Suomessa? Ruotsissa ollaan oltu vuosikausia jo tuolta varmaan 2000-luvun jostain, en tiedä mistä, mutta Suomen puolella ollaan 2 vuotta oltu nyt sitten jäseniä, että sieltä marraskuulta 2012. Niin. Hyvä. Ei muuta kuin kiitos paljon, oikein hyvää messupäivää.
Tässä on Ari Holm ja hän on BNI Ambassador. Kerrotko, mikä on Ambassador? No niin, joo, eli Ari Holm ja Document Houselta tulen ja Ambassador on tämmönen valtava hieno suurnimekäs. Se on yhtä kuin suurlähettiläs. Mun autossa ei ole CD-kilpiä, vaikka aika moni niin on sanonutkin, että hyvä olisi laittaa. Mutta Ambassador on semmonen BNI:n sanoman suurlähettiläs, eli käytännössä mä käyn eri puolilla Suomea eri ryhmissä kertomassa, että mikä tää BNI-juttu on, miksi tää on niin mahtava, miksi tähän kannattaa liittyä. Ja tietty tää sopii meidän firmallekin tosi hyvin, koska Document Housen toimipisteitä on useilla eri paikkakunnilla, Turussa, Porissa, Tampereella ja Espoossa. Okei, mulla olisi sulle yksi kysymys. No. Elikkä mitä muuta kuin liiketoiminnallista hyötyä olet saanut tästä BNI-toiminnasta? Tuo on erittäin hyvä kysymys ja se on oikeastaan semmoinen juttu, mitä mä vahvasti tuon myös niin kuin ambassadorina esiin, koska tässä on nyt 3. vuosi itsellä näissä karkeloissa mukana ja siis tämähän on antanut aivan valtavasti kaikkea muuta kuin niitä kovia kylmiä euroja, jotka totta kai on tämän koko toiminnan taustalla, mutta jos nyt ajatellaan niitä aamukokouksia, se, että 0700 torveen puhalletaan ja rokki lähtee liikenteeseen, niin siinä on niin energinen hyvä fiilis sille päivälle, se, että sä viikoittain oot tilanteissa, että sä et ikinä tiedä, ketä ihmisiä sä tapaat, minkälaisia mahdollisuuksia. Ja sitten tietenkin tämä ihmiset, esimerkiksi tämä tapahtuma, meillä on täällä yli 60 jäsentä, meillä on hirveän paljon ihmisiä täällä paikan päällä, tosi paljon uusia tapahtumia, uusia tilanteita ja sitten ystäviä. Täältä tulee luottoihmisiä, luottopakkeja. Sullekin on kiva outi aina silloin tällöin kysyä, että hei, nyt kun tarvitaan erilaisia digimainontaspotteja, että pystytkö auttaa. Ja ihmiset auttaa tosi mielellään ja todella laajan verkoston saa eri alan ammattiosaajista. Ja sitten se, mikä tässä on vielä ekstraa, niin tämähän ei toimi ihan pelkästään virka-aikana, että sä saat pankkiapuja, sä saat vakuutusapuja, lakipalveluita. Jos tulee jotain juttuja, mitä tahansa rengas puhkee, niin ei muuta kuin Marko on yhteys, niin Rengas Turku hoitaa. Et siis todella niin kuin joustava konsepti ja palvelujuttu ihmisten myötä tulee. Eli periaatteessa kaikkien pitäisi liittyä BNI:hin. No aivan ehdottomasti, se on juuri oikeanlainen yhteenveto asiasta. Ja kyllähän tämä niinku näkyy, täällä meitä on nyt päivän aikana tulee olemaan useampi 100 ihmistä ja tämä laajenee koko aika ympäri Suomea. Meillä on Turussa kohta 2 ryhmää, toinen lähtee kovaa kyytiin liikenteeseen, Porissa kasvaa, Tampereella. Saadaan tämä koko Suomi pikkuhiljaa haltuun, Oulu menee kauheita kyytiin eteenpäin. Ja sitten tässä on se hienous, että kun sä oot yhdessä ryhmässä mukana, niin sä oot automaattisesti kaikissa maailman ryhmissä. Koko 170 000 jäsentä on yhtäkkiä sun kollegoita, niin sitten on kohtalaisen kiva lähteä rakentamaan bisnestä vaikka Itävaltaa, jos siltä tuntuu. Henri Arvonen AdWorksista on tällä hetkellä Turun-ryhmän puheenjohtaja. Hei Henkka. Moi. Mulla olisi sulle yksi kysymys. Kysy ihmeessä. Elikkä nyt on varmaan semmoisia yrityksiä, jotka miettii tätä BNI-jäsenyyttä. Niin millaisia terveisiä sulla olisi heille? No, jos tänä päivänä tuntuu siltä, että on liikaa asiakkaita, niin silloin ei kannata ainakaan meidän ryhmään liittyä. Mutta jos tuntuu siltä, että haluaa hyvän porukkaa, haluaa lisää kaupan mahdollisuuksia, niin siinä mielessä mä suosittelen hyvin lämpimästi liittymistä. Tai ainakin tulee katsomaan. Ei se välttämättä oma juttu, jos se ei tunnu hyvältä, niin ei tarvitse liittyä, mutta meitä on ainakin yli 63 jäsentä, jotka on huomannut, että tässä on ihan oikeasti jotain ideaa. Ei me ihan turhan päätä joka perjantai tulla sinne aamupalaa syömään ja taputtele itseämme olkapäähän, että ollaan hyviä. Siellä tapahtuu ihan oikeasti kaupallisia asioita. Ja sen lisäksi tosiaan tulee vielä hyvä mielikin. No hyvä mieli, joo. Mä muistan aikanaan, kun menin 9 aikaan kokouksen jälkeen Fenniä heti asioimaan ja Teemu esimies ihmetteli, että miten se Teemu voi olla perjantaina 9 noin pirtein, kun muut laahautuu vasta työmaalle. Ja mä sitten ei se ole ihme. Teemu on ollut kokouksessa silloin ensimmäiset kaupat jo taskussa. Aivan. Ei muuta kuin kiitoksia Henkka.